Okei, peli nimeltä Titan Quest Anniversal Editioni. Oliko onks tää ykkönen vai kakkonen? Tää on ykkönen. Mun mielestä tää on ykkönen. Peli kun se niinku välillä näyttää jotenkin sen siellä. Joo, tää on ykkönen, koska mulla ei oo kakkosta. Kakkonenhan on se uusi, mutta... Niin, tää kakkonen on se ihan mukava ostaa kyllä joskus. Kattoo vaan se kun on mania. Pitää vaan ahkerasti tehdä töitä, niin suositaan mania. Easy mania, niin sanotusti, joo. Täällä on kaikki, hai. What? Okei. Alright. Mihin me jäätiin täällä? Me ollaan jossain aivan ihmeellisessä paikassa. Näytönohjaamme lämmöt on ihan kohta okei, lads. Mennään tänne. Okei. Alright. Helvetin hiiri. Okei, ne tulee tänne. Meillä on helppo nää tappaa, kun meillä on toi puffi tossa päällä, niin... Täällä on joku tämmönen saakelinen. Mene sinä nyt. No, se oli helppo. Oh, what the fuck, man. Haava vähän kädessä, niin se kutisee nyt niin peijonista, niin jotenkin ei viittis hirveästi sitä raapiakaan, se aukeaa, niin sieltä rupee verta tulee, niin on vähän sellainen, häirittävä, vähän häiritsevä meitin peliämme. Mut joo, tää on hyvä tää tämmönen. Hetkonen, ottaako se? Kato tää. Ottakaa, mä näytän teille. Näin. Ottakaa, mä otan kansan vihollisia. Hei, sinä puskuhärkä, tule tänne sieltä. No niin. Ja sitten, kato, ne ottaa vähän helpommin saadaan, kato. Tuolla on tommonen. Jep, boy! Kato, toi päälle ja sitten, kato. Me teemme, vaan ne tuli juostaa näitä pakoon. Tai niinku lähelle täältä, nää kuolee kaikki tänne. Itse asiassa me kuollaan itekin nyt. Joo, me kuollaan ite nyt. Ei peijoni on mikä väistely. What the fuck, man? Okei, tonne. Mene. What the fuck, man? Ai että me ollaan aivan lovissa. Come on. Tää on toi pois tuolta. Käytetään tommonen potioni plöttörötti tuolta. Se oli aika kova homma. Ei nyt saatu kaikkia tapettu, mutta suurimman osa. Toi hyvä toi, kun tuolla on toi tulisuojakenttä, niin viholliset saa lähtynsä. Ei peijoonin pojaa. Otetaanko uusi kierros? Ei saatana. Oottakaapa hetki. Hei, puskuhärkä, tuu tänne vaan. Kannattaa vaan tulla mun lähelle. Niin, kannattaa tulla. Kyllä kannattaa. Poltan sut elävältä, peijoni. Oi, mikä jänis sä luulet olevas. Vasta kun tänne meni, täällä on jotain lintusia. No, oi. Oi, nyt lähdetään huitelee helvettiin. Ai, käänny. Come on. Let's go, I fucking shit. 9. Tää on toi puffi pois tuolta. Huhu. Se oli pari läheltä piti tilannetta, että meinattiin kuollakin. Tää on kyllä niin uskomaton peli oikeesti. Niin kuin kaveri sanoi, että vois laittaa sen Max Monster modin. Sitten olis varmaan vielä hauskempaa, kun olisi varmaan semmoinen 10 000 vihollisia. Se näytelmä, musta tuntuu, että tää varmaan heittää veivi tää peli sen jälkeen. Tai että koko kone heittää lips, plops ja morjes. Ei peijonin pojat. Joo, semmoista. Mennään vielä vähän riahuu.
Hiuhuhu! Minä tulen täältä, tulkaa tänne. Minä tulen, ai niin puffi päälle, peijuni. Oh, come on. Oi, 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 oi. Tää on joku tommonen, tää on jotain peijonin jäätyyppää. Ne on ihan perseet ärsyttävät. Oh, hetkonen. Lähdetään aina karkuun sen jälkeen, kun elämät on yli puolessa välissä, koska täällä meillä saattaa tulla kuolema ja äkkiä. Mä tiedän, että tää on väärä tyyli. Okei, mä tiedän kaverit, ei siinä mitään. Otetaan toi puffi pois, niin säästetään vähän tuota manaa. Ei peijoni. On kyllä meinaa peijonimoinen taistelu. Katsotaas muuten ihan piruttaan toi. Of course. Kirves. Okei. Hetkonen. Millähän pystyy vaihtamaan se, että kuuta. Ei oo kuu. Weapon swap. Of course. Weapon swappia. Se oli V-stä piti painaa. Denoms. Mitä nää on? Select the air liquids. No skill pointer. Okei, meillä on skill pointteja. Taas. Hetkonen. Vielä otetaan matsia vähän. Oi. You can't hold anymore. You can't hold anymore. You can't carry anymore.
You can't hold anymore. You can't carry anymore. You can't carry anymore. You have no more room. You can't carry anymore.